Ey, Ravenna. Onks kaikki hyvin? Nykkinen, lähes saunaan. Mikä ettei? Joo, Venä, heti vaan nappaa pyyhkiä. Mitä sulla on? Sua kiinnostavaa, ollaks miety kiinni? Ei todellakaan kiinnostaa. Vaan se, et sulla on kaikki hyvin. Mut siis ei kai me olla. Sitkö mennä? Mennä. En mä näe, että sulla ei ole kaikki hyvin nyt. Me riideltiin Mikin kanssa. Se sanoi mulle ihan hirveitä asioita. Niinku mitä? Hei. Haluatko, että mä menen puhu sinne? Vaikka se olisi kuin vihainen, sillä ei ole mitään oikeutta haukkua sua. Hei, kato mua. Sä oot upea nainen. Et sä ansaitse mitään tollasta. Leikin vaan Nadia rauhassa siellä. Me ollaan tässä vieressä. Nadia ihan innoissaan se uusista kavereista. Niin, kohta sekin tuotaan ne uuden poikaystävänsä. Pitää ruveta kohta valmistautumaan. No mikä sulla on? Äästä nyppii, kun hommat ei mennyt ihan putkiin. Liittyykö tämä äitiin? Eikö se liittyy siihen lailla uuteen poikaista? Vähän molempiin. Me riideltiin Eevan kanssa. Mä en hirveästi välittänyt siitä Ollista. Mikset? Se on monimutkainen juttu. Mut tuli siinä sitten sanottu aika pahastikin. No kai sä sentään yritit sovitella. No en mä ehtinyt, se häippäs vaan. Äiti osaa olla aika äkkipikainen. Niin. Osaako hän olla pitkä vihanenkin? No mä annan leppöä vähän aikaa. Se on ihan viisasta. Täällä annan liian pitkään muuta sinulle, että sä et olekaan Paulus.